Arvoisa vararehtori ja dekaanit, arvoisat kutsuvieraat, hyvät kollegat, ystävät ja muu yleisö. Keskuspankin digiraha on erittäin ajankohtainen aihe, jota kohtaan on esitetty paljon näkemyksiä sekä sen puolesta että sitä vastaan niin taloustieteilijöiden keskuudessa kuin muillakin tahoilla. Tässä luonnossani haluan valottaa teille Keskuspankin digirahan käsitettä, sen tarpeellisuuden taustatekijöitä tutkimuksellisesti ja sen lanseeraukseen liittyvää tämän hetken tilannetta eri keskuspankkeissa. Yritän avata tätä hankalahkolta vaikuttavaa, teknisestikin haastavaa uutta rahataloudellista kehitysaskelta niin kuluttajiin ja yrityksiin kuin pankkisektoriinkin sen mahdollisesti aiheuttamien vaikutusten kautta. Kaikki krypto-, digi- ja virtuaalivaluutat ovat hajautettujen rahoitusjärjestelmien ehkä kansanläheisin muoto saavutettavuutensa ansiosta. Ja siten niiden ajatellaan lisäävän myös rahoitusmarkkinoille osallistumisen mahdollisuutta globaalisti. Akateemisessa tutkimuksessakin ne ovat nousseet kirkkaampaan valokeilaan viime vuosina, kun vakavasti otettavat rahoitus- ja valuuttamarkkinatutkijat ja ekonomistit ovat alkaneet tehdä tutkimusta, jota julkaistaan kiihtyvällä tahdilla myös kovatasoisimmissa alan lehdissä. Kaikki alkavat ymmärtää, mistä puhutaan, kun tarinoidaan bitcoineista, ethereumista tai vaikkapa vakavaluutta tetheristä. Tuhannet kryptovaluutat ovat globaaleilla markkinoilla toimivien kryptopörssien ja välittäjien kautta nykyään kaikkien saatavilla. Koska yksikään kryptovaluutta ei ole vielä saavuttanut globaalisti sitä asemaa, joka keskuspankkien liikkeeseen laskemilla perinteisillä niin sanotulla fiat-valuutoilla on, sen paremmin vaihdonvälineenä, laskentayksikkönä kuin arvostuksen mittanakaan, eli nobelistimme Bengt Holmströmin lanseeraaman No Questions Asked -arvon mukaisena valuuttana, on esimerkiksi niiden arvonmäärityksestä pakko puhua suhteessa siihen, mikä on niiden fundamentti, eli perusarvo, vai onko sitä ollenkaan. Lyhyesti sanottuna yhdelläkään yksityisesti liikkeeseen lasketulla krypto- tai digivaluutalla ei ole fundamenttiperusteista arvonmääritysmallia tai kehikkoa vielä olemassa. Niiden arvot eivät siten perustu esimerkiksi maiden väliseen kaupankäyntiin tai liikkeeseen laskijoiden kannattavuuteen perustuvan osingon tai muun tuoton maksukykyyn tai muiden sijoituskohteiden kuten korkoinstrumenttien hinnoittelu tai tuottoeroihin. Kaikki kryptot noteerataan edelleenkin siis keskuspankkien liikkeeseen laskemissa perinteisissä eli fiat-valuutoissa. Useimmiten USA-dollareissa, muutama jo euroina ja esimerkiksi Japanin jeneinäkin. Lisäksi vähempimerkityksellisiä kryptoja noteerataan nykyään myös bitcoineissa, koska suurin usko liittyy edelleen nimenomaan bitcoinin läpilyöntiin laajemminkin laillisesti hyväksyttynä maksuvälineenä, minkä takia se on myös ylivoimaisesti eniten vaihdettu kryptovaluutta ainakin tällä hetkellä. Keskuspankin digivaluuttaa englanniksi Central Bank Digital Currency CBDC koskeva tutkimus- ja kehitystyö pohjautuu näkemykseen siitä, että keskuspankin on välttämätöntä tuoda markkinoille uusi perinteistä käteistä rahaa digitaalisessa muodossa vastaava muoto keskuspankkirahasta, koska muutoin yksityiset tai yhteisömuotoiset, erityisesti hajautetut digivaluutat saattaisivat varastaa keskuspankkien liikkeeseen laskemalta viralliselta rahalta sen virallisen maksuvälineen aseman. Jos näin pääsisi käymään, ennen pitkää vaarantuisi myös keskuspankin mahdollisuus ja kyky harjoittaa tehokasta rahapolitiikkaa kokonaistalouden vaihtelun minimoimiseksi erityisesti korkomarkkinoiden kautta. Sillä taas olisi todennäköisesti suuria vaikutuksia myös koko rahoitusjärjestelmän uskottavuuteen. Yksityiset kryptot ja digivaluutat eivät kuitenkaan edelleenkään siis ole saavuttaneet globaalisti aivan kaikkien taloudellisten toimijoiden hyväksymän maksuvälineen asemaa. Niitä pidetään edelleenkin lähinnä hyvin riskisinä, vaihtoehtoisina sijoituskohteina, ylisuuria tuottoja etsiville riskihaluisille sijoittajille. Siksi keskuspankkien käynnistämissä digirahaprojekteissa on keskitytty nyt CBDC:n lanseeraukseen nimenomaan uutena digitaalisen maksamisen muotona, joka on helppo, nopea, luotettava, riskitön ja ennen kaikkea kaikkien hyväksymä maksamisen väline. Periaatteessahan yksinkertaistettuna keskuspankin digirahan käyttöönotto tarkoittaa siis sitä, että kun aikaisemmin pääsääntöisesti vain pankkijärjestelmään kuuluvilla tai niihin rinnastettavilla instituutioilla on ollut tili keskuspankissa, nyt jokaiselle yksityishenkilölle
ja yrityksellekin tulee mahdollisuus, mutta ei siis pakkoa, avata oma henkilökohtainen sähköinen tili tai lompakko keskuspankissa. Ehkä parhaiten rivikansalainen ymmärtää käytännössä tämän toiminnon periaatteen, jos hän on joskus käyttänyt tai kokeillut esimerkiksi PayPal-maksuja. Periaate on sama, eli CBDC-tilille tai sähköiseen lompakkoon voi saada ja sieltä voi maksaa maksuja, mutta yksityisen PayPalin tilalla toteuttajatahona on siis julkinen taho eli keskuspankki. Vähittäismuotoinen CBDC pitää sisällään monia mahdollisuuksia, mutta myös joitakin uhkia. Se voisi periaatteessa mahdollistaa paremman rahapolitiikan välittymisen, kun keskuspankilla olisi sen myötä suorempi yhteys myös varsinaiseen tuotannolliseen toimintaan, mahdollisesti myös sen rahoittajana, eli yrityksiin ja myös kotitalouksiin. CBDC voisi myös nopeuttaa maksujen välitystoimintaa ja vähentää transaktiokustannuksia. Se saattaisi olla myös turvallisempi kuin käteinen raha. Kuluttajien näkökulmasta yksi tärkeimmistä CBDCn ominaisuuksista on, että se tarjoaisi uudenlaisen maksutavan, joka olisi yleisen liikkeeseen laskun myötä aidosti kaikkien markkinatoimijoiden myös hyväksyttävä vaihdon välineeksi. Se olisi helppo käyttää älypuhelimella tai muulla laitteella. Yritykset voisivat hyötyä CBDCstä nopeampien ja edullisempien maksujen ansiosta, koskien erityisesti kansainvälistä kauppaa ja rahansiirtoja. On selvää, että sektori, jonka toimintaan ja tulevaisuuteen CBDCn käyttöönotto eniten vaikuttaa, on perinteinen vähittäispankkisektori. Pankit ovat jossain määrin huolissaan mahdollisista talletusten siirtymistä keskuspankin digirahaan. Siten yksi olennaisimmista päätöksistä, joka jokaisen keskuspankin on tehtävä sen siirtyessä digirahaan, on niin sanottu remuneraatiopäätös. Eli päätös siitä, maksetaanko yleisön CBDC-talletukselle korkoa tai muuta sen luonteista korvausta ja miten tämä kyseinen korko määräytyy suhteessa vähittäispankkien talletuskorkoon. Tämä on itse asiassa koko rahoitusjärjestelmän vakauden kannalta olennaisin asia, koska lähtökohtaisesti olisi nurinkurinen tilanne, jos valtion tukemana keskuspankki tulisi yksityisen pankkisektorin talletusmarkkinoille toimimaan kilpailijana olemassa olevalle pankkitoiminnalle yleisön suhteen. Tällä hetkellä keskuspankit ovat luvanneet pidättäytyä CBDCn remuneraatiosta, mutta akateemiset tutkijat suhtautuvat tähän lupaukseen jossain määrin kriittisesti, koska se vie toisaalta pois keskuspankilta myös yhden mahdollisuuden harjoittaa tehokkaammin rahapolitiikkaa CBDC-perusteisesti korkoaseen avulla. Akateemisen maailman epäusko keskuspankkien lupauksia kohtaan on siinä mielessä perusteltua, että eihän meidän ennen globaalia rahoituskriisiä vallinneiden oppikirjanäkemysten mukaan olisi kuulunut koskaan kokea negatiivisia nimelliskorkojakaan rahamarkkinoilla. Mutta toisin kävi, kun tilanne kärjistyi odottamattomasti ja globaalisti. CBDCn tärkeimmäksi funktioksi voidaan hyvällä syyllä nostaa siis sen kyky toimia kaikkien hyväksymänä, turvallisena, edullisena ja nopeana maksuvälineenä jokapäiväisessä kaupankäynnissä. Suuren yleisön siihen kohdistaman kiinnostuksen kannalta on olennaista se, kuinka paljon CBDC muistuttaa perinteistä käteistä, jolloin hallussapitäjän anonymiteetti on tärkeä asia, ja toisaalta kuinka paljon CBDC muistuttaa talletuksen luonteista sijoituskohdetta, jolloin turvallisuus on tärkeä ominaisuus. Valinta on todennäköisesti tehtävä näiden ääripäiden välisenä sekamuotona. Joka tapauksessa kumpikin muoto on keskuspankin taseessa vastattavissa, eli keskuspankki vastaa muodosta riippumatta digivaluutan liikkeeseen laskusta ja sen laillisuudesta. Ongelmana erityisesti liikepankkisektorin näkökulmasta CBDC-lanseeraamisessa on siis se, että jos se on liikaa talletustyyppinen sijoitusmahdollisuus, se voisi olla voimakkaasti rahoituksen välitysjärjestelmän stabiilisuutta heikentävä tekijä. Eli pankeille se olisi vähän kuin kryptoniitti on teräsmiehelle. Tämänhetkinen tilanne keskuspankin digirahan liikkeeseen laskussa on kolmen globaalisti tärkeimmän keskuspankin kohdalla seuraava. Yhdysvaltain keskuspankki eli Federal Reserve on aloittanut CBDC-tutkimukset, mutta virallista päätöstä ei ole vielä tehty, ja aivan viimeaikaisten tietojen perusteella projektissa on ilmaantunut viiveitä, erityisesti sääntelyn ja myös teknisen toteutuksen hitaan etenemisen osalta. Euroopan keskuspankki on myös tutkinut CBDC-mahdollisuuksia hyvin intensiivisesti jo vuosia, ja marraskuussa 2023 aloitettiin sen käyttöönotossa valmistautumisvaihe, jonka aikana muotoillaan lopulliset perusteet digieuron käyttöönotolle. Siihen kuuluu muun muassa sääntelyyn
liittyvien määräysten ja kehikoiden lopullinen laatiminen ja vahvistaminen ja teknisten toteutusratkaisujen toteuttajien valinta sekä toteutusalustan että muun infrastruktuurin suhteen. Tähän vaiheeseen kuuluu myös testausvaihe ja kokeiluvaihe, jossa kerätään sekä käyttäjäkokemuksia että seurataan sitä, miten DigiEuro toteuttaa eurosysteemille asetettuja yleisiä vaatimuksia, esimerkiksi rahoitusvakauden suhteen. Tarkkaa aikataulua näihin viimeisiin vaiheisiin siirtymistä ei ole kuitenkaan vielä vahvistettu. Kiinan keskuspankki, eli People's Bank of China, on selkeä edelläkävijä CBDC:ssä. Se on jo testannut keskuspankin digirahaa useissa kaupungeissa, eri provinsseissa, ja erityisesti viime vuoden aikana on tapahtunut käytännön edistystä useilla tavoilla. Sähköistä juonia on testattu muun muassa palkanmaksuun valtion työntekijöille. Heinäkuussa 2023 Bank of China, China Telecom ja China Unicom ilmoittivat SIM-korttipohjaisten digitaalisen juonin lompakoiden avaamisesta, joiden avulla maksuja voidaan tehdä lähimaksutyyppisesti. Viime lokakuussa digitaalista juonia käytettiin ensimmäisen kerran kansainvälisessä öljykaupassa selvitysvaluuttana PetroChina-yhtiön toimesta. Tällä hetkellä jo myös yksityiset henkilöt ja yksittäiset yritykset voivat avata henkilökohtaisia juonlompakoita, joissa on maksujen siirtojen saldoon asetettuja henkilökohtaisia limiittejä. Lompakoita on niin sanotussa pehmeässä ja kovassa muodossa, joista pehmeät perustuu mobiilimaksusovelluksiin ja kovat lompakot korttimuotoisiin maksuvälineisiin, puettaviin sovelluksiin ja muun muassa esineiden internettiin. On selvää, että mikäli länsimaat haluavat pysyä tässä kehityksessä mukana, on niiden oltava valmiita vastaavanlaisten teknisten toteutusten nopeaan yleistymiseen. Keskuspankkien digiraha on monimutkainen rahataloudellinen kehitysvaihe, jonka käyttöönotto vaatii huolellista harkintaa. Se voi muuttaa taloutta, rahoitusjärjestelmää merkittävästi, ja on selvää, että yksikään globaalilla tasolla merkityksellinen talous tai se keskuspankki ei ole vielä täysin valmistautunut keskuspankin digirahan täysimittaisen käyttöönottoon yhdessä yössä. Kiinan viitoittamalta polulta ei näkemykseni mukaan ole meillä länsimaassa kuitenkaan varaa poiketa ainakaan kovin paljon, eikä varsinkaan kovin pitkään. USA:n keskuspankki on jostain syystä päättänyt suhtautua asiaan negatiivisemmin kuin esimerkiksi Euroopan ja Ruotsin keskuspankit, mutta ehkä myös USA:n keskuspankki muuttaa suhtautumista, jos sen dollarin saavuttamaan maailmanmarkkinoiden tärkeimmän viite- ja reservivaluutan status alkaa horjua muiden maiden digivaluuttojen noustessa vahvasti parasvaloihin. On selvää, että CBDC tulee piankin jossain määrin käyttöön useissa maissa muodossa tai toisessa. Siksi myös riippumatonta akateemista tutkimusta sen käyttöönoton vaikutuksista tarvitaan koko ajan lisää ja mahdollisimman nopeasti. Kiitos.